Ja hilipa teippaa kotikatsomot. Double G täällä jälleen. Hauska video. Yle X:llä. Otetaan vähän radion kautta. Kuullaan juttua Crystal Fairista. Kuunnellaan mitä saadaan aikaan. 4. Suomen Brownies ry puheenjohtaja. Mikä ihme sua viehättää My Little Ponyissa? No se oli kyllä se, kun mä ekan kerran aloitin alasen ensimmäisen jakson. Ensimmäinen 15 sekunnin aikana huomasi, että tähän on joku idea tässä takana. En mä olettanut, että pikkutyttöjen sarjassa joku olisi ajatellut niin tarkkaa asioita läpi, että se yllätti niin positiivisesti. Sarja on laadukas, eli siis 4. generaation sarja, joka alkoi vuonna 2010. Se on laadukkaasti kirjoitettu, siinä on laadukas ääninäyttely ja siinä on positiivinen ilmapiiri, että siitä kehittyy aika viettävä sarja omalla tavallaan. Sarja sijoittuu maailmaan nimeltä Equestria, joka on se paikka, missä nämä ponit asuskelee muiden mytologisten olentojen kanssa. Joskus iso pahis tulee tuotokaudessa päähahmot pelastaa maailman, mutta yleensäkin nämä jaksot keskittyvät enemmän tällaisiin arkipäiväisiin asioihin. Sarjassa on 6 päähenkilöä, niiden nimet on Twilight Sparkle, Applejack, Rainbow Dash, Pinkie Pie, Fluttershy ja Rarity. Tämä sarja muistuttaa sikäli 90-luvun animaatioita ja suurin osa näistä browneista on sitä ikää, että ne kasvoi ylös 90-luvulla ja on katsonut telkkaria, Spider-Man ja muuta. Ja tämä on vähän nostalgiakikki oikeastaan takaisin 90-luvulle. Harrastuksen tiimoilta tietysti järjestetään ponimiittejä, tapaamisia. Minkälaista porukkaa nämä tapaamiset kerää? Se on kyllä vähän laidetta laittaa, että sellainen 100 kipaletta per miitti yleensä kerran 3 kuukaudessa. Mikä on isoin juttu, jonka sä itse olet tämän harrastuksen tiimoilta tehnyt? No se on ehkä se, mitä on tekemättä tällä hetkellä. Se on se tapahtuma ensi kesänä Finlandia talossa Crystal Fair 2014. Että se on iso projekti. Me ollaan olla siihen 13 kuukautta, vielä on 9 kuukautta jäljellä. Siis Finlandia talossa tapahtuma. Joo, kyllä. Paikalle. On ihan pakko tulla sinne paikan päälle tsekkaamaan meininki. Joo, ilman muuta. Jos joku nyt on sillä että okei, mä annan poneille mahdollisuuden ja uhraan hetken elämästäni asiaan, niin miten suosittelet tutustumaan? Aloittaa ensimmäisen kauden ensimmäistä jaksosta katsomaan ihan alusta. Suositellaan. Mikä on ollut sun pisin My Little Pony maratoni? No se pahtui silloin, kun mä alun perin aloin katsomaan ja 3 päivässä katsoin 1,5 tuottokautta. Niin kuin yleensä monta tapaa, että jotain sarjan kolasten meidän koukkuja kanssa putkittaa koko sarjan yhdessä putkessusta ei voi lopettaa. Mun on ihan pakko koittaa tarttua tuohon My Little Pony Friendship is Magic-sarjaan. Vähän tosi kuumottaa se, että on nimenomaan sarjojen suhteen vähän koukuttavaa sorttia. Saa nähdä, tuleeko muistakin brownie. Katsotaan, jos tulee vielä jotain hauskaa. Vähän huonohan se keskustelu oli. No, parempi kuin ei mitään. Double G kiittää ja kuittaa katsomisesta. Alipatsui! Not anymore. And I'm proud to be a brony.